Leipomo Ruusteen on turkulainen perheyritys. Tämä on vuodesta 1939 leiponut täällä Varsinais-Suomen Turun alueella. Ja viimeisen 22 vuoden aikana niin yritys on kasvanut aika lailla. Meillä on tosiaan aika kattava valikoima tuotteita. Me ollaan tämmöinen perinteinen siis kahvileivän, tuoreleivän valmistaja. Mutta Leipomo Ruusteen konserniin kuuluu sitten paljon muutakin kuin tämä paikallinen Ruusteen leipomo. Roudan kanssa alkoi oikeastaan sillä lailla, että heiltä oli tämä heidän myyntipäällikkö hyvin aktiivinen minun suuntaan alkuun. Ja mä oon saanut kyllä heistä semmoisen sparrauskumppanin, minkä kanssa mä oon tätä brändiä yhdessä kasvatettu. Että yksin mä en tähän olisi pystynyt. Ja nyt kun mulla on tosiaan valtakunnallinen tekijä, niin ne haasteet on ihan eri suuruusluokkaa kuin oli aikaisemmin tässä paikallisessa tekemisessä. Roudalla on tosiaan sanomamedian kautta isot vaikutusmahdollisuudet niin kuin myös television puolella, että se Ruutu TV on ollut meillä sellainen kanava, mitä me ollaan käytetty. Mutta tämä elävä kuva on se, mihin me nyt ollaan niin kuin oikeasti satsattu. Yritän aina olemaan se perinteinen edelläkävijä, mikä on tämä meidän yrityksen motto. Ja heidän kanssaan on kyllä onnistunut kivasti, että lähdetään semmoisiin vähän kokeiluihin ja halutaan olla sitten se vähän ensimmäinen, joka tekee. Ja meidän näkyvyys ja brändin tunnettuus on kasvanut Roudan ansiosta. Paljon tapahtuu.